Aika lailla automaattinen on tämä toiminto, kun on niinku kone ja sitten toimintatapa, niin tietyllä tapaa looginenkin, mutta eihän niitä aina tiedä, niitä loogisuuksia, että mikä johtaa mihinkin. Sen takia halu soittaa musiikkia olisi kova, että jos semmoista tekemistä. Jos lähetys toimii, niin pelaamista mahdollisesti ja sitten jos vain lähetys sen kestää, että se ei kaadu. Tässä YouTubeen lähetin joku aika sitten, kun on lähetysohjelma ja sitten tämä peli, niin se kaatui se lähetysohjelma, kun siinä oli liian paljon tietoa siirrettävänä, niin peli toimi, mutta lähetys kaatui kesken kaiken. Sitä ei näe sitä tilaa siinä, että lähettääkö se niin pelin aikana. Jos peli viepi liikaa tehoja, niin kone ei jaksa näyttää. Sen verran vanha kone on, niin puoliautomaattiseksi mennyt toiminta, että mitä pystyy tekemään ja mitä ei. Mahdollista, että peliä olisi siinä tilalla. Jaksamiset pelaamisessa ei ole kovin suurta, että ei oikeastaan tule pelattua enää siinä määrin, mitä pelejä on tullut kerättyä. Että niitä pelejä löytyy, mutta ei niinku ole pelattu. En tiedä mikä saa keräämään. Tavaran keruu. Joku voisi sanoa, että keräilijä niin kuin pelilöissä, että videopelejä tullut ostettua.